Haettiin. Perustiin. Happy New Year Hei. to you. And you. Happy New Year. I'm pretty drunk, so let's see, and I open cases. I've already opened 200. I haven't got anything. Good money. Yeah. What do you drink? I drink long drink vodka, Irish coffee. Today I drink that. Okay. I can't aim, I can't see, I can't aim. But guys, I need to do something with my life because last year I went away 30,000. And I mean, it's pretty sad. Kai me sitten 4v1 niinku. Ah, hävitti. Mä nautin siitä ideasta jo, että Valdo puhuu kännissä englantia tuolla. I think when pusher mill, little pusher. Aha. Mä oon sitä kippunen. Oh yeah, nothing, sorry. Grenade. Tää on niin vähissä. Two heaven, boss. You're alone. Side one. Mä oon varmaan olla neljä muille heittänyt sulla aseen, kun sä oot aina ostanut haukun. Yeah, bro. Incendiary out. Kyllä, nyt se kappale, kun sitä... Toinen. Joo, tässä on
Tää mei. Näin. Pikakehitys. Näin. Mä sanoin, että saatana kuunnelkaa meikään, että tapahtuu ihmettä. Sano Janne, että... Janne unoha kaikki muut. Kato pelkästään Hessua, niin 3K. Pam. Näin. Ai vittu. Aivan käsittämätä. On sinne jotain. Let's go win when we are drunk. It's easy. Yeah. Where are you from, bro? France. Nice. Yeah. Finland. Oh, okay. Viva la France. I can't pronounce, sorry. 789. Neffe, neff, neff. Thank you.